Aiheuttaako työkalujen käyttö tikkailla vaaratilanteita? Onko työkalujen ja akkuporakoneen käyttö hidasta ja hankalaa? Ovatko työkalusi vaikeasti saatavilla? Eikö akkuporakoneelle löydy turvallista laskupaikkaa? Näihin ongelmiin on ratkaisu. Ota avuksesi Toolscript-tuotteet. Asenna tasotikkaisisi suomalaiset Toolscript-tuotteet, jotka lisäävät työtehokkuutta ja turvallisuutta, kun kädet vapautuvat työskentelyyn. Työsi onnistuu vapaasti seisovilla tikkailla, joissa suositellaan käytettäväksi helposti asennettavaa tikasjalustaa yhdessä Toolscript-tuotteiden kanssa. Tikkailla ollessasi akkuporakone on helppo irrottaa Toolscript-kotelostaan. Irrota vain kuminauhalukitus ja kone on kätesi ulottuvilla. Työsuorituksen jälkeen kone on helppo laskea takaisin koteloon, jolloin vältetään koneen putoamis- ja rikkoontumisvaara. Kun tarvitset muita työkaluja, Toolscript-kotelosta saat näppärästi ruuvitaltat kynän ja puukon. Säilytä puukko omassa lokerossaan, paksuin ruuvitalta aina keskellä ja seuraavat koot järjestyksessä sivuilla. Kotelossa työkalut pysyvät siistissä järjestyksessä ja tukevasti paikoillaan. Tässä työpisteessä lampun asentaminen onnistuu helposti ja turvallisesti, kun käsissä ei ole työkaluja ja akkuporakone on tukevasti kotelossa. Lukitse lopuksi akkuporakone kotelon kuminauhalla. Tikkaita kannettaessa työkalut pysyvät turvallisesti Toolscript-tuotteissa. Toolscript-tuotteiden asennus on helppoa. Kotelon mukana tulee alumiininen tukilevy, jonka kanssa kotelo kiinnitetään tikkaisiin 3 ruostumattomalla ruuvilla. Koteloon voit laittaa ruuvitalttoja, kynän ja puukon niille varattuihin paikkoihin. Akkuporakoneen Toolscript-koteloa ei saa kiinnittää pystysuoraan tikkaan jalkaan nähden. Kotelo on asennettava tikkaan jalan suuntaisesti. Kiinnitys tapahtuu 2 ruostumattomalla ruuvilla. Kotelo on nyt käyttövalmis. Laita kone koteloon ja lukitse se kuminauhalla. Työkalut aiheuttavat pudotessaan vaaratilanteita. Jos tikkailla työskennellessä joudut varjelemaan akkuporakonettasi, oma turvallisuutesi kärsii ja saatat pudota tikkailta. Ota siis avuksesi Toolscript-tuotteet.